Kolme, kaks, yks, aja. Oikein täys, yli nypyny. Vasen täys, 160. Oikea laita, yli nypyny. Vasen loiva, ei sisältä, 150. Nyppy, oikea laita, 100, yli nypyny. Keskeltä, 6, nyppy, 3, oikein täys, yli nypyny. Pitkä, 8, oikea loiva, 120. Oikein eri, 6. Vasen nopee, 3. Vasen täys, pitkä. Yli nypyn. Pottu, oikein täys, 5. Pottu, vasen eri. Nyppy, oikein täys. Yli nypyn, 8. Oikee loiva, ei sisältä, 8. Nyppy. Vasen nopee, sisältä, 7. Nyppy, oikee täys, 8. Pottu, oikee loiva, vasen loiva, sisältä, 7. Oikee K, 120. Oikee nopee, 100. Vasen loiva, 120. Vasen eri, 5. Nyppy. Vasen täys, 8. Vasen täys, sisältä, oikee eri. Oikee täys, 160. Pomppu, vasen täys, oikee täys, 3, nyppy, oikee eri, pitkä, 200. Oikee täys, 5, pomppu, vasen eri, kirraa. Oikee täys. Jatkuu vasen loiva, 8. Yli nypyny, 120. Vasen loiva. Yli nypyny, pitkä, 7. Nyppy, 350. Nyppy, oikea laita, vasen eri, yli nypyny. Huomio, vasen täys, vasen laita. Yli nypyny. Oikee eri, sisältä, vasen täys, yli nypyny, vasen loima, 5. Oikee nopee, 8. Vasen oo, 6. Oikee nopee, 120. Oikee täys, 200. Huomio, vasen täys. Sisältä, oikein K, 3, oikein täys. Yli nypyn, oikein laita, vasen eri, 4, oikein täys. Vasen K, 5, oikein K, 8. Oikein eri, vasen täys, 5. Huomio, vasen serko, oikein eri, 8. Vasen nopee, levenee, 100. Oikee täys, 180. Keskeltä, nyppy, 120. Huomio, oikee didas, loppuun. Heti vasen nopee, yli nypyn, 7. Loppu, keskeltä, 160. Nyppy, 200. Vasen täys, oikee täys, nyppy, 100. Huomio, vasen laita, oikee hidas, levenee, 150. Vasen nopee, 8. Oikee loiva, 8. Vasen nopee. Oikee täys, yli nypyn, pitkä, 350. Huomio, pomppu, oikee nopee, 200. Oikee
oikein nopeen. Yli nypyn 4. Vasen nopeen 8. Vasen koho 100. Vasen eri 160. Oikein nopeen levenee 7. Oikee täys, yli nypyn, 5, vasen eri pitkä, 5, oikee eri pitkä. Oikee loiva, 3, oikee loiva, kirraa, 5. Vasen eri kirraa, 4, oikee täys, 100. Oikee täys, 140. Vasen eri kirraa, 5. Oikee täys. Huomio. Oikee eri. 5. Vasen pidas. Oikee täys. 100. Vasen eri. Sisältä jatkuu. Oikee nopee. 5. Vasen loiva. 4. Oikee nopee. 180. Huomio, vasen täys, oikein K, kirraa, 6. Hyppy, 100. Vasen K, pitkä, 5. Vasen täys, 100. Oikee loiva, 200. Oikee eri kirraa, 6. Vasen täys, 8. Vasen täys. Maali,